Moi! Mä oon yksi Oulu Pridein vapaaehtoisista ja mä otan teidät mukaan tän heinäkuun ajaksi kahtomaan, että mitä tapahtuu kulisseissa ennen Pride-viikon alkua. Tänään muun muassa haastatellaan tuottaja Julia Sadinmaata. Tuuppa mukaan! Mulla on täällä tänään haastateltavana Oulu Pridein tuottaja Julia Sadinmaa. Moikka! Moi! Mitä tämän vuoden teema Pride kuuluu kaikille, niin sun mielestä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Pride kuuluu ehdottomasti ihan kaikille. Se kuuluu myös heille, jotka ei identifioidu sateenkaaren alle. Se kuuluu kaiken ikäisille, kaikenlaista taustoista tuleville ihmisille. Ihan kaikille. Mahtavaa. Entä miten sä oot saanut näkymään Pride-viikolla nyt sitten tämän teeman? Tämä teema näkyy Pride-viikolla esimerkiksi siten, että tapahtumien esteettömyyteen ja saavutettavuuteen on panostettu entistä enemmän. Ja tämä näkyy esimerkiksi myös keskustelutapahtumissa, että päästään tosi mielenkiintoisiin ja mehukkaisiin aiheisiin. Pysykää kuulolla! Pysykää kuulolla!